sick of you and the stupid song of yours. That's why I hired a man to take care of you. About this jerk, yes he shot, yes he shot. He shot me instead, singing it. Nätti ääni siinä. Ai, se on kovakattonen avo. Aika makee. Ei, se taittuu tuonne peräkonttiin. Tuo on komea kyllä. Noni, tankki täys taas. Joo. Joo. Noni, sitten menoksi. It goes.
till the car breaks down. This will be rare, never be found. Take a road that goes out of bounds. The good. Eikö se mukaan ottanut sen? No niin, nyt! Thank you.
Onko tämä joku varattu paikka? Onko tämä varattu paikka? Okei, no kokeillaan sitä, joo. No joo, okei. On joo kyllä. No niin on. No.